Tämä päivä vihdoin koitti. Tämä päivä koitti. Edellisestä kerrasta on kulunut liian kauan aikaa. Siitä on kulunut yli 3 vuotta, kun Lakko, eli minä, pelasin ensimmäistä kertaa CSGOta. Tänään on se päivä, kun mä pelaan toista kertaa CSGOta. Jo ensimmäisellä kerralla rikoin kaikkien odotukset. Olipas siinä pikku nouskope. Nyt sitä niinku mennään. Nyt sitä alettiin menee. Uhou! Milloin lisää CS? Tämän videon jälkeen selvisi, että Lakolla onkin aimbotti. Sulla on oikeesti hyvä aimi. Videon kommenttikenttä täyttyy vastaavista kommenteista. En se. Milloin tehdään sopparit? Ei kyllä kannattaisi. Okei, vitsailut sikseen, mutta se on kuitenkin totta, että tänään pelataan CS, joten tervetuloa seuraamaan ammattimaisen amatööripelaajan melkein kilpailullista pelaamista. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Telia eSports Seriesin kanssa, joka on Telian oma e-urheilu kautta kilpapelisarja, johon pääsee sitten eritasoiset kilpapelaajat ihan niinku ruohonjuuritasolta sinne ykköstiimeihin asti pelaamaan vastakkain. Ja mä oon ite henkilökohtaisesti niinku iloinen siitä, että tää eSports ja e-urheilu on ottanut oikeesti tosi kovaa jalansijaa niinku urheilukentässä tänä päivinä, ja myöskin niinku Telia haluaa olla mukana tässä ja boostaamassa, antamassa lisää haippia tälle urheilulle. Ja tästä syystä, kun haippia luodaan lisää, niin mä pelaan tänään CSGOta. Mä oon ite mukana Telia eSports Seriesin finaalilähetyksessä 7.6, joka tulee livenä Subilta kello 21, joten sitä kannattaa katsoa, jos ei minun takia, niin edes pelaamisen takia. About 3 vuoteen en oo CS avannut, joten kyllä tää on vähän muuttunut. Täältä löytyy lakkoilija, mulla on uskollisuusmerkkiä. Korpraali, taso 6. Täällä pelissäkin nähtävästi pystyy kattoo niinku pelejä, turnauksia. Täällä on Telia eSports Series myöskin tuota niin vaihtoehtona, mutta me lähdetään pelaamaan nyt itse. Kilpailullinen. Mä en tohon lähde vielä, mun pitää lämmitellä. Nää sormet. Se ruoste pitää saada karisemaan näistä sormista. Mä uskon, että Deathmatch on semmonen niinku mukava lämmittely, ja varsinkin Dusty, joka on mulle niinku tuttu mäppi. En oikeastaan varmaan mitään muita mäppejä pelannutkaan. Mulla on siis satunnaiset aseet käytössä, nähtävästi. Oh, look at me! Tuolla ylhäällä on muuten hemaisevan näköinen kaveri, mutta mulla lyö heti avikka käteen. Eihän nyt ekana voida mitään avikkaa lyödä käteen tästä. Oh, shit. Okei. Okay. Tää lähtee hyvin oikeesti. Tää lähtee hyvin. Oh yeah! Ensimmäinen tappo. Kyllä tää tästä vielä. Sanotaanko, että ei tää juhlaks muutu, mutta #spraycontrol. Se voisi olla ihan hyvä asia muistaa ja opetella. Okei, avikka, let's go. Ho! You don't f*** with me, eh? Ei kannata myöskään liikkua nähtävästi, kun ampuu snipulla. Eihän se ole järkevää. Ei, miten se ei osunut? Mä olin niin varma siitä. Juhu. Juhu. Ahahaha. Shut the f*** up, you bitch. Joskus mä haluaisin nähdä kilkamit. Moi, chickeni. Sorry. Mr. Nugget Factory over here. Sit down! Muista, tämä ei ole mikä tahansa sotapeli. Tämä ei ole mikään kodi tai mikään muukaan. Sä et voi lähteä hyppimään niinku nurkan takaa. Et tadaa, täällä minä olen! Tässä pitäisi mennä oikeasti sneakisti, pitää tähtäin tälleen niinku koko ajan hollilla, mistä voisi vihollinen tulla. Ja tähätä päähän. Sehän se niinku juttu olisi tässä, mutta kun ei. Kolmanneksi viimeinen ekassa pelissä. Milloin se soppari en se? Tää oli easy. Joo, on napataan noita päitä. Mikäs siinä? Tänään on pääpäivä. Kyllä. Pidetään piikillä. Tuo oviaukko pidetään aina piikillä. Ja täältä löytyy rähinä. Mitä? Kyllä kokemus paistaa näistä pelaajista läpi, että kyllä ne vähän enemmän tätä peliä pelannut kuin minä. Mut sanotaanko näin, että sotapeli kun sotapeli, niin kyllä mulla hauskaa on. No niin. Juu, kukas siellä? Ah! Eikä!
Nää oikeesti nää jengi napsii mua kun semmosia hyviä välipaloja vaan. Mä oon semmonen kiva rahkajugurtti, mitä kaikki vaan popsii sitten milloin haluaa. Siitä. Se oli kyllä botti, mutta silti. Ja sekin mikä luo mulle lisää haastetta, niinku tää... Tää tota niin PC-peli. En mä ole PC-pelaaja. Nous koupilla vaan pistellä. Oi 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 oi! Oi oi oi! Tää peli vaatii ihan älyttömät refleksit. Tää vaatii niinku jatkuvaa pelaamista ja jatkuvaa taitoa. Opettelua näistä kaikista mäpeistä, miten nää menee. En mä pysty tähän. Mä en ole lähelläkään samaa taitotasoa, mitä nää muut on täällä. Ei! Nyt tää näyttää erittäin lupaavalta. Näyttää siltä, että mä pääsen 10 parhaan sakkiin tällä pelillä. Koska peli loppuu siihen. Sija 7. Nää on kyllä uskomattomia pelaajia. Mä en ymmärrä miten mun reaktiot ei vaan niinku ole lähelläkään mitä näillä sattuu olemaan. Ja kun mä itse uskon olevani semmonen niinku suht kohtalainen pelaaja. Sillä että mä oon pelannut videopelejä niinku koko ikäni. Mut se kohtalainen taso ei riitä täällä. Jos mä vielä tässä keskeräisessä pelissä nousen tota niin tonne 10 sakkiin, niin se on yllättävän hyvin. Hienosti käytetty pylvästä esteenä, suojana. Smart move. I'm on fire! Täydellinen ajoitus. Nää menee koko ajan paremmin ja paremmin. Mä haluan pelata vaan lisää. Mä oon kuitenkin 6. tason korpraali nyt. Niin ehkä mä nyt oon valmis sitten noihin kilpailullisiin peleihin. Kokeillaan, tää ei voi olla hyvä idea. Mikä vois mennä pieleen? Here we go! Peli on valmiina. Siis perusideahan mulla on niinku kilpailullisessa pelissä niinku aika selkeä. Sillä että mä oon jonkun verran kuitenkin kattonut näitä matseja. Mut kyllä tää niinku pelkästään se ajatus siitä, että mä lähden nyt pelaamaan kilpailullista, niin se jännittää mua jo nyt. Massia ei siis ole tähän alkuun pelkillä pistoilla. Mennään. Pistoolirundi. Here we go boys! Mä en nyt ala russia sillä samalla tavalla kuin mitä mä teen deathmatchissa, vaan mä otan nyt vähän rauhallisemmin. Sieltä! Kyllähän tätä kelpaa juhlia. Mä voisin juhlia sitä sillä tavalla, että mä ostan itselleni aseen tästä. Hyvä. Suojelle pudotettua pommia. Okei, tämän mä teen. Ah, moi! Mitäs siellä? Auringonottokelit nähtävästi. Okei! Mä siis tapoin ton, joo. Mä en ollut ihan varma, että asuinko mä siihen kertaakaan, mutta mä kuitenkin pelaan ihan ensimmäistä kertaa kilpailullista CSGOta. Mä lähden tiedustelemaan. Tää on varmaan virhe, mutta... Kyllä. Mä nappasin sieltä. Mä otin sen. Bujaa! Kissanrefleksit. Tää näyttää lupaavalta. Tässä kuitenkin niinku kokonaisessa pelissä on 2 roundia. Ensin hyökätään ja sitten puolustetaan tai toisinpäin, että niinku et molempia joutuu niinku kuitenkin tekemään. Ja kummassakin roundissa pitää saada tietty määrä erävoittoja. Muistaakseni se ratkee niinku 16. Hey, what happened? Mä en näe yhtään mitään minne mä ammun. Kyllä. Nää marjoja. Mä oon kuin Marja Mehtäli. Jep! Kyllä tää on aika selkeältä, että näyttää tää pelin niinku lopputulos, että miten tää tulee päättymään, koska siis roundit on 12-1. Poimit pommi! En minä halua pommia! I want weapons. I don't want the bomb, you know. Jonkun se on kannettava kuitenkin. Okei, mulla on pommi. Mä pläntään se tähän. Easy voitto. Ensimmäinen kilpailullinen peli ja 16-1 voitto. Mä uskon, että tähän me voidaan lopettaa, vaikka mä en vieläkään usko, että mä pääsin loistamaan tässä pelissä. Siihen menee ikuisuus ennen kuin mä voisin niin jopa sanoa omasta pelaamisesta. Kiitoksia teille, että katsoitte tämän videon, vaikkakin pelaaminen oli mitä oli. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Ja kiitoksia Telia eSport Series -yhteistyöstä. Käykää nyt tuolla linkissä alhaalla videon kuvauksessa löytyy linkki. Sieltä löydätte lisää info eSportsista ja sarjasta ja joukkueiden otteluista. Ja vielä teille, jos kiinnostaa lootboxit, niin käykää
rekisteröitymässä Telia eSport Seriesin nettisivuille. Sieltä te voitte sitten rekisteröitymällä lunastaa lootboxeja, joista voi voittaa palkintoja. Se oli Lakko täällä, me nähdään seuraavan videon parissa. Peace!